pienellä retkellä tässä ja pysäyttiin tytön kanssa tauolle ja tämmönen ihan viihtyisä levikejärvi olis tuossa takana ja mutta sitten tuota kun vähän lähdetään kahtelemaan tätä levikettä niin kovin on nätisti sinne kertakäyttögrilliä löytyy tuolta roskista ja vaikka minkä näköistä roskaa on osattu sinne jättää. Ja ihan löytyy sitten tuolta pari jätesäkkiäkin sinne on osattu viskellä ja tuolla on ihan niinku tuommoinen puitten juurelle osattu viiä ja kertakäytty kahvikuppia totta kai pitää jättää. Sitten täältäkin löytyy vielä ja tupakkiaski totta kai kuuluu luontoon ja tämä nykyinen ilmiö, että maskithan pitää jättää ja paperit on kaikki sinne osattu kyllä hienosti heitellä. Joku siinä on osannut grillaillakin, mutta tuota, ei se ole grilliä osannut pois viiä. Ja on, sitten ei ole jaksanut kaikkia syödä, niin on vielä pöydällä jättänyt 3 makkaraa paketissaan. Et kyllä niin kuin aina vähän ihmetyttää tämä suomalaisten tapa. Ei niinku voisi roskapussi olla sitten autossa mihinkä oikeesti niinku roskat voisi laittaa kun tuota niitä tulee. Norjassakin jonkun verran on matkustanut, niin kyllä siellä on vähän toisenlainen kulttuuri näissä asioissa. Kyllä. Myös suomalaiset osataan olla melekosia asikoja. Mutta tämmönen avautuminen nyt sitten tällä kertaa.